Maalaus sitten taas etenee. Nyt on tää talli etuosa valmis. Tonne saakka ja tuosta on sitten pohja maalattu. Takaosa täältä on vielä pohjamaalia vailla ja laskin Plymouthiakin nyt tuossa alas, kun rupesi olemaan niin ahasta tuolla. Ja tää on vähän hitaampaa tällä puolella, kun täällä on tämmösiä hankalia kohtia niin paljon. Mutta toisaalta täällä ei ole niin paljon maalattavaa pintaakaan. Ihan niin paljon, mutta toi työkaluseinä oli yksi, mikä täytyy tekemään maalata. Ja sitten tää iso aukko tuossa. Ja sitten liukuoven takaa täytyy vähän sutia. Ja siitä se rupeaa valmistumaan. Ehkä mä huomenna saisin tän pohjamaalin vedettyä sitten. No ja tolle videotykille no johdot täytyy vielä pujotella tuolta. Tein sinne kouruun jo, niin saa ainakin pois siitä roikkumasta. Tuo vaan lyhyt toi virtajohto, niin täytyy omata vähän pidempi siihen. Sitä paljon jää puuttua, mutta sen verran just, että ei ylety. Joo, korvetenkin toin sisälle. Kun oli vähän pesasinkin sitä tuossa. Pääsee sitäkin sitten tuossa pikkuhiljaa jatkamaan. Siihen se alustaan sinne se koukun paikka täytyy saada, että saa se sitten hinottua ulos sitten, kun tarvii saada monttua vapaaksi. Tämmöstä täällä nyt tällä hetkellä on. Loppusuora häämöttää. Tai onko sitä häämötä, vaan on jo loppusuora. Että siinä on tommonen verstaskäärme. On täysin kuollut. Joo.